Tervetuloa takaisin. Nyt puhun taseesta. Aikaisemmin käytiin tuloslaskelmaa, mutta ihana tase. Tase kertoo sen koko firman historian. Monta tilikautta takana. Tuloslaskelmat menee voitolle, menee tappiolle, siellä tapahtuu erilaisia asioita, niin se kaikki kerääntyy sinne taseeseen. Eli jos sä teet monena tilikautena esimerkiksi voittoa, mikä näkyy siellä tuloslaskelmassa, niin silloinhan sulla on se vaikka 5 vuoden tehdyt voitot siellä taseessa omassa pääomassa, josta on toki maksettu verot, joka tarkoittaa sitä, että sulla on valtava nettovarallisuus ja pystyt jakamaan ihan järkyttävän kokoisia verottomia, täysin verottomia joidenkin mielestä osinkoja, josta sä kuitenkin maksat kokonaisverona 26%, mutta ei kerrota kaikille. Tää on myös semmonen, mikä mun mielestä unohtuu ehkä aika usein, kun tulkitaan lukuja, että katsotaan niin paljon sitä tuloslaskelmaa. Se on tosi helppo. Mä ymmärrän sen, minkä takia siihen niin keskitytään siihen tulokseen, kun se on vaan miinustaa sieltä liikevaihdosta kulut ja jotain jää viivan alle. Tase on mun mielestä paljon tärkeämpi dokumentti. Sä näet sen koko firman historian. Sä näet, mikä sen varallisuusasema on, mikä on oikeasti se, millä on merkitystä. Taseessa sulla on yksinkertaistettuna varat ja velat, ja jos sä oot tehnyt voittoa tilikaudella, sulla on siellä omaa pääomaa, sulla on varoja enemmän kuin velkaa, saat helpommin lainaa yrityksellä ja sä pystyt kasvattaa sitä helpommin ja ylipäätään pysyt toiminnassa sillä yrityksellä. Se on tosi monelle alalle tosi tärkeää, että se sun oma pääoma on plussalla. Jos sulla on tulossa jotain tosi isoja projekteja tai saat startuppi, niin se voi olla ihan elinehto. Sä saat startuppina ne tuet vain, jos sun oma pääoma plussalla, tai sitten ylipäätään, että saat niitä keissejä, niin vaatii sitä, että sulla on oma pääoma plussalla. Ylhäällä on yrityksen varat, koneet, kalusto, rakennukset, sijoitukset, pankkitilisaldo, myyntisaamiset. Sitten hyppäisin suoraan alas, jossa on sitten velat. Aika usein tämmöisiä on ostovelat, lainat esimerkiksi pankille, muille rahoitusyhtiöille, palkkavelat, lomapalkkavelat esimerkiksi ja muita siirtovelkoja, vaikka tuloverovelkaa, jos sä et ole maksanut tarpeeksi ennakkoveroja tilikaudella, niin näkyy siellä. Sitten siellä keskellä on se graalin malja, eli se oma pääoma. Aika useinhan oma pääoma on yhtä kuin se firman nettovarallisuus. Jos kirjanpito on tehty oikein, mikään ei muutu, niin sä pystyt siitä omasta pääomasta laskemaan 8%, ja se on se huojennettu osinko, mitä sä pystyt jakamaan. Siihen on sitten, niin kuin kaikkeen on poikkeuksia. Tässä yksinkertaistettuna niin kuin se lukujen puoli tilinpäätöksessä. Seuraavaksi sitten enemmän sitä itse tilinpäätösdokumenttia, mitä siellä ottaa huomioon.